Eli tietyllä tavalla kaikki ne meidän ostopäätöksen tavarat, meidän vaatteet, niin kuin rakentaa meidän omaa identiteettiä meille itselle. Eihän se ole aina kaikille muille. Kaikki sun ideat, kaikki mitä sä teet, on niin kuin mahdollista jakaa niin kuin tosi nopeasti. Ja sä saat siitä niin kuin feedbackia, joku voi löytää sut. Ja sillä tavalla niin kuin sä oot yhtäkkiä niin kuin ytimessä, kun ennen sä olit niin kuin Suomessa niin kuin reunalla. Ja sitten taas toisen tulevaisuutta, niin kyllä mä oon ihan varma, että tavallaan se yhteisöllisyys oikeastaan alkaa ohjaamaan vielä joku päivä sitä, mihin se design niin kuin menee. Niin kuin vähemmän materiaalia ja meillä on vähemmän energiaa tehdä asioita, jolloin sun pitää olla niin kuin tehokkaampi. Sehän on ihan ilmiselvä. Ja se on ihan perusdesignia, jota on tehty niin kuin aikaisemminkin. Että se ei ole niin kuin sillä tavalla uutta. Nyt se on vaan niin kuin niin paljon ajankohtaisempi ja merkityksellisempi. Se ei niin kuin tavallaan pidä paikkansa, että se massa jotenkin liittyisi turvallisuuteen. Se on ainoastaan siinä, että miten se on suunniteltu. Oikeastaan se on niin kuin laatua. Että miten muotoilulla vaikuttaa kulutustottumukseen. Että tietyllä tavalla muotoilutehtävänä on niin kuin tehdä hyviä tuotteita ja niistä niin kuin tavallaan haluttavia. Olisi niin kuin hauska katsoa, että kuinka kevyt auto voisi olla. Että kuinka pitkälle päästään sillä niin kuin keveydellä.